No, miten sun koulupäivä on mennyt? Hyvin. Sun suosetti. Kiitos kun huomasit. Mä en nykyään käytä niin paljon röstejä. Korvikset on nyt muodissa. Niinpä. No, mutta mä käytän kuitenkin röstejä. Okei. Onko sä tykännyt tästä päivästä? Joo. On kiva olla koulussa ja kiva olla sun kanssa suosittain. Kiva. Vika tunti alkaa joten tuu. Jatellaan. Kuuliks sä? Russatyttö ei oo enää muodissa. Ai. Jes, sama kömpelys. Silti mulla rossetti on niin hieno. Ja hei, muutas kuuliks sä? Toi Jasmine tekis mitä varmaan ton Jennan vuoksi. Kukas nyt on kömpelys? No mut, mitä siitä? No hei, ajattelin nyt. Jos Jennalle kävis jotain, niin sittenhän se paipuis niin kuin pohjalle ei, ja sit me mä pystyisin ottaa vallan koulusta ja muista kuuluisin. Tossa on järkeä, mutta mitä mun pitäisi tehdä? Ottamo. Mitä mä siitä saan? Et mitä, sä autat mua, koska mä käsken. Onko selvä? Joo, on. Joo, on. Hyvä. Tehdään sille jotain. Mulla on suunnitelma. Tuu meille. Mä asun teille. Sori, mä välillä unohan sisko, mutta laita pois toi häiritsevä päiväsavu. No niin, nyt mennään. No niin, eli siis pitäisi tehdä jotain sille Jennalle. Onko sulla ideoita? Eipä juuri. Okei, no. Mä vihaan näitä asusteita. Oota hetki. Nyt saa luvan kelvata. Ja mä voin jopa hienompaa tänään, joten vähän sama. Mä keksin. Houkutellaan Jenna ja Jasmine yhdekkujalle. Ja mulla olisi siellä sellaisia kavereita. Tavallaan. Niin sit me voitais niin kun kysyä niiltä, jos ne vois tehdä jotain Jennalle. Mut ei mitään niin kun liiakaan, mut siis jotain ainakin aika pahaa, että siis se Jasmine luisuisi pois sen maineesta. Ja niin. Muutos hyvä idea. Mä tiedän. Ja joo. Mennäänpä. Tämä on suunnitelma. Joo. On jo aika myöhään. Lähdetään kotiin. Messä vaan ööltä. Mä nautin vielä tästä ilmasta. Okei, muista tulla heti perässä, koska mä en anna sulle tapahtua mitään. Joo. Jenna! Mikä toi oli? Jenna, tule tänne! Kuka, missä, mitä? Tule tänne, Jenna! Aina tulee tuolta päin. Jenna! Niin, kuka siellä? Tule tänne, Jenna! Jenna! Onko täällä pimeetä? Jenna! Olet kohta perillä. Tule, Jenna! Kuka siellä on? Jenna, hyvä tyttö. Mitä tapahtuu? Jenna, aikasi on koittanut.